Parasta ikinä on jalkapallon pelu Isken kanssa. Nyt Iska on koko ajan väsynyt. Se ei käy enää edes töissä. Se vaan nukkuu. Kaveritkin kyselee, mikä sun isällä on. Miksei Iska voi olla niin kuin muut isät? Mitä jos Iska ei koskaan parane? Entä jos minäkin sairastun? Jalkapallokaan ei enää huvita. En halua olla yksin. Yhtenä päivänä Iska halasi minua ja minusta tuntui, että hän hymyilikin vähän. Mummokin sanoi, että aina on toivoa. Iska kyllä paranee pikkuhiljaa. Eilen Iska kysyi, lähdetäänkö lennättämään Leijaa koulun jälkeen. Luokkakaverit ihmettelivät välkällä, kun hymyilin. Sanoin, että on kiva, kun on tuulinen sää.